Oj! To te auto. Tai en mä tiiä. Sua voi... Mä kokeile. Joo. Mä en tiiä. Se voi olla... Jumalautta! Miten tätä lennetään? Mä kokeilin. Ne porta ne vaan. Tää oli hyvin vedetty. Sä tapoit jonkun. Ei se on vielä kuollut. Vitun kinkeri paska saa puukasta. Nyt vittu tulee vittu puukasta! Puukasta vittu puu! Aika lyhyt boy. Etkö parempaa pysty? Yeah, boy! Semmonen. Ja se käy kauaa kyllä kestänyt. Mitä? Häh? Häh? Ja sit se mikki vaan lopetti kuulemisen. Niin, eli et tehnyt tarpeeksi kovaa. Eli toisin sanoen, näytäis mulle miten se tehdään. Yeah, boy!